Okei, Tommi Vainio Kivikylältä. Hyvää ystävänpäivää. Ollaan tosiaan tää nyt perjantai-ilta Lukko Pelikas alkamassa ja tää Kivikylä-aitiossa. Ja tosiaan Kivikylä on yksi näkyvimmistä Lukon yhteistyökumppaneista. Jo ihan senkin takia, että toi hallin nimi on jonkun sen aikaa ollut tossa loistamassa. Niin kerro vähän, miten kauan olette ollut Lukon yhteistyökumppaneita ja mitä hyötyä sä näet, että siinä on teidän bisneksellä ollut? Tänä vuotta tulee tosiaan 10 vuotta täyteen, että hallin nimi on ollut Kivikylä Areena ja se on ollut yksi Kivikylän isompi satsauksia, että ollaan lähdetty mukaan tähän hommaan. Ja kyllä me nähdään vieläkin, että on niinku paikallisesti semmoinen markkinoinnin kivijalka, että jos ainakin meidän alalla, että jos haluaa parasta markkinointia saada, niin kyllä se on sitten, tullaan tänne. Meillä on aina ollut vähän periaate, että saadaan toi logo yhdistetty meidän makkaran tuoksuun, niin täällähän se onnistuu maailman parhaiten. Ja tietysti Kivikylän tuotteitahan myydään toki ympäri Suomen, niin onko ikin tullut mistään kuittia tai siitä, että ollaanko sitä liiankin paljon leimouduttu Lukko? Ei ole, että mehän ollaan myös ässien toinen hallissa vastapainona, että sieltä saa myös huilun tuhtia ja monesta muustakin hallissa, että kyllä me ollaan hyvin tasa-arvoisia. Joo, tosiaan tämä aitiokin, tämä varsinainen aito on ollut teillä jonkun sen aikaa jo, niin mitä, kerro vähän siitä, että onko tämä yleensä henkilökunnan käyttöön vai asiakkaille vai miten tämä yleensä käytös on? Sekä että. Et esimerkiksi tänään meille tulee toi noin 25 sikatuottajaa, eli toi noin ihmisiä, jotka toi noin tuottaa meidän lihat, niin he tulee tänään vieraksi. Sitten kauppiaita käy usein meillä vierailla ja sitten tosiaan oma henkilökuntaa käy myös. Tämä on hyvin, hyvin monikäyttöinen meillä. Mä oon ymmärtänyt, että sä oot ihan Rauman Lukon kannattajia, paikallisia kavereita, niin miltäs Lukon kausi on näyttänyt sun silmiin tähän haaste? Kyllä se nyt paremmat on näyttänyt, mitä se sitten vähän aikaa sitten näytti, että ihan hyvä. Ja tosiaan sä vastaat Kivikylän markkinoinnista, niin joudutko olemaan täällä joka peli paikalla? En sentään. Se voisi käydä siitä kunnon päälle ainakin, jos viikonloppupelit käyvät. Kyllä. Mites tänään käy? Lukko Pelikans, tärkeät pistet jaos. No, meidän toimitusjohtaja on näköjään avannut jo meidän peliveikkaukseen. Siellä on näköjään, että ensimmäisen maalin tekoaika olisi 0.49 ja pelin lopputulos olisi 2-1. Ja nyt toi noin. Ehkä mä peesaan tuota laihosta ja mä veikkaan kanssa, että se on se 2-1 varsinainen. Joo, kyllä, 2-1. Hyvä, kiitoksia. Oikein hyvää iltaa teille. Kiitos.